terminologia on nyt vähän tuttua. Ja katsotaan sieltä tilanteita. Ja nyt tämän päivän teema meillä on yksinhuoltaja, eli on lapsiperhe ja perheessä on vain yksi vanhempi. Mirahmad, sä saat aloittaa. Ja numero yksi. Mitä sä ajattelet? Lyhyt puheenvuoro siitä. Mikä on arki? Arjen tai arki? Joo, arjen. Miten yksinhuoltaja saa arjen sujumaan? Eli arjen on sama kuin arki. Eli miten arkipäivä? Maanantai, tiistai, keskiviikko. Normaali viikko. Miten se menee hyvin se viikko? Miten yksinhuoltaja onnistuu? Suomessa minä katsoin, millä on paljon kaveri suomalainen perhe. Heillä on lapsi, mutta he asuvat eri paikkaa. Myös nainen asuu naisen asuntolassa. Mies asuu toinen asuntolassa, mutta he tulivat joka lauantai tai sunnuntai. He menevät isän luoni tai isä tuli hänen vanha nainen. Tai ex-nainen, tai mikä sanotaan? Ex-nainen. Ex-luo, joo. Lapset menevät ex-luo. Ex-luoni tai mies-luo, ex-mies. He tapasivat johdissa, he puhuvat 1 tuntia tai 2 tuntia. Sen jälkeen he menevät erikseen tai joskus 1 tai 2 juhna. He asuvat johdissa lapsen kanssa. Myös hänen isä maksaa rahaa melkein 150 euroa per kuukausi vaimolle. Myös vaimo tekee kaikkia asioita. Hän järjestää ruokaa, hän huoltaa kaikki vaatteet, tai jos hän tuli sairas. Mutta jos jotakin vakavaa asiaa tapahtuu, nainen saittoi hänen ex-miesille, hän tuli hänen kotiin, he menevät yhdessä sairaalaan tai joka muita asia. Tämä kuulostaa aika hyvältä, että jos he eivät riitele ja voivat hoitaa asiaa. Kyllä he riitelevät ennen, mutta he menevät läkki, oikeus. Joo. Oikeus tai tuomari sanoi hänen ex-miesille, että sinä et voi soita tai sinä et voi häiritse aina sinun vaimolle. Sinä vain tuli lauantai tai sunnuntai 2 tuntia hänen kotiin tai hänen lapsi voi tulla sinun kotiin, mutta sinä et voi soita aina sinun vaimolle, joo. Joo, eli heillä on sopimus. Joo, sinä et voi sanoa jotakin sinun vaimolle. Kaikkiaan riittää. Joo, se on sellainen, se on aika tärkeä sana. Voi olla, jos on oikein kriittinen juttu, niin voi olla lähestymiskielto. Joo. Lähestymiskielto, eli ei saa olla kontaktissa. Mutta mä ajattelen, että jos, niin kuin sä kerroit, että he sopivat, että mies tulee auttamaan sitten, jos on joku paha, vakava tilanne. Joo, joka irittäisesti asia. Kyllä, joo. Tosi hyvä, kiitos. Ja sulta tuli hyviä sanoja, toi eksä. Jos on yksin huoltaja, niin aina siinä on joku ex-partneri. Se voi olla eksä, vaimo tai mies. Joo. Hyvä, kiitoksia.
katsotaan, kuka siellä on sitten seuraava. Maha varmaan on seuraava. Maha numero 2. Voiko yksinhuoltaja olla äiti tai isä? Ja onko eroa? Minä ajattelin, että äiti on parempi yksinhuoltajana, koska äiti tietää, että miten voi huolehtia lapsesta. Esimerkiksi kun haluaa pukeutua lapselle, äiti tietää parhaiten, että joo, lapsi tarvitsee pukeutua siisti. Mutta isä on hyvä, jos hän menee töihin ja hän ei ole sama kuin naiselle, että tehdä kaikki asioita monipuolisesti. Ahaa, joo. Joo. Hän ei tiedä. Onko poikkeuksia tästä? Onko kaikki samanlaisia? Ei, se voi olla, mutta ajattelen ja mä luulen, että kaikki on samanlaisia, sama arvo, että he eivät tee töitä monipuolisesti, jos annan heille. Esimerkiksi menee töihin ja sitten tulee takaisin kotiin ja sitten hoitaa lapsesta, sitten tehdä lapsi tehtävästä. Se voi tulla hänelle ongelma isälle. Niin, ehkä isät tekee vähän erilaisia asioita. Voi olla, että he leikkivät enemmän tai tekevät muuta. Joo. Esimerkiksi jos isä haluaa tehdä lapsen kanssa leikkimisessä tai tehdä jotakin, mutta se on ulkona, he on paras. Mutta jos sä sanoo, että tehdä jotakin kotona, he on, en sano huono, mutta he eivät tukkaa sitä todella paljon. Ahaa, okei. Okay. Selvä. Hyvä. Kiitoksia. Se oli numero 2. No sitten otetaan Mari seuraavaksi. Sä olet siellä listalla mulla seuraavana, niin sä saisit tuon numero 3. Onks jotain, jos yksinhuoltaja äidillä ei ole sitä miestä apuna tai miehellä ei ole sitä naista apuna, niin onks jotain sellaisia kodin koneita, jotka vois auttaa yksinhuoltajaa? Minusta ei voi. Mä en tiedä, mutta jos sä tarkoitat kotitöitä, mä en tiedä, mikä on kutsumustarkoitus. Mä voin tarkoittaa jo kodin koneita, joilla tehdään kotitöitä. Et olisiko joku sellainen instrumentti, joka helpottaisi elämää, koska se yksinhuoltaja on varmaan tosi kiireinen pienten lasten kanssa. Mutta lapset tarvitsevat huolehtia ja kodinkone eivät aina auta. Eikö imuri auta? Joo, tavallisesti he helpottaa joka päivän elämä, mutta jos puhutaan perheestä ja lapset tarvitsevat minusta lapset tarvitsevat rakkautta tai esimerkiksi aikaa tai vihteitä ja kodinkoneet eivät voi aina auta. Joo, eli kodinkoneet voi helpottaa sitä arkielämää ehkä, että aikaa jää enemmän lapsille rakkautta ja aikaa. Joo. Onks sun mielestä joku kodinkone sellainen, joka
helpottaa tai säästää aikaa? Erityisesti joku semmoinen hyvä kodinkone. Esimerkiksi astiat, pesukone tai se auto ja vain minusta asiat pesukone, koska se kestää aika paljon, jos haluaa tehdä kädellä. Joo. Ja jos sä sanot, että kestää paljon aikaa, jos sä peset astiat käsin. Joo. Käsin. Eli silloin menee paljon aikaa. Joo, hyvä. Kiitoksia. No sitten on Anna siellä, Annan vuoro. Nyt mä en tiedä, miksi mulla lukee tuossa tuokaa, siinä pitäisi olla ruokaa. Eli milloin, milloin sun mielessä? Ja, mä luulen, mikä tarkoittaa tuokaa. Mikä se oikein on? Joo, ruokaa pitäisi lukea. Eli jos on, esimerkiksi on nyt vaikka nainen, yksinhuoltaja, ja hänellä on 4 pientä lasta, ja aamulla hän lähtee töihin. Ja vaikka 3 lasta on päiväkodissa, 1 on koulussa. Mikä on hyvä strategia? Milloin on hyvä? Ja koulussa, mikä ikä, jos on koulussa? 7 vuotta, 8 vuotta ehkä. No okei, sanotaan, mitä voi, voin opiskella, jos on näitä isompia vanhempia. No mä luulen, se on 2 kertaa päiväksi. Se on aamulla. No se on niin aikamin. Ja sitten illalla. Mä luulen, että aamulla, mitä sinä voi syödä koko päivä, kun lapsi kotona ja tulee koulusta. Ja sitten, että illalla sinä voi sinä tekee, laita ruokaa, mitä voi mikä on, laita, ei laita, mitä sinä voi syö aamulla. Joo, eli seuraavaksi päiväksi sä vähän valmistelet. Joo, jos on, että ja helpompi, että ei, no, prep. Sinä voi jalkaa sitten, että jatkaa. Joo, valmistelet. Valmistelet. Ja jotain sinä voi sanoa, että vanhempia lapsia, että okei, sinä ja sisko ja veli. Veliä voi tekee jotain yhtensä. Joo. Esimerkiksi, että pesu kalia tai peruna. Niin. Voi pilkkoa kaalia tai kuoria perunaa tai pilkkoa perunoita, joo. Joo, no voi alkaa, että pieni ja turvallinen, että pestä. Niin. Pesu. Niin. Se on turvallinen. Teetkö? Ja sitten... Teetkö sä joskus ruokaa niin paljon, että sitä voi syödä esimerkiksi 2 päivää? Joo, ja siksi mä sanoin, että illalla ja sitten voi että aamulla. Joo. Siinä on vähän pakko, koska voi olla, että joskus on niin kiire, että ei ole aikaa ihan heti tehdä, varsinkin jos se vanhempi on töissä. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Sitten kukas on vuorossa? Onks Mira Ahmad taitaa olla vuorossa. Olisiko tässä, ehkä toi 5. kysymys olisi ihan hyvä vielä. Mitä sä ajattelet, keneltä voi saada apua, jos on yksin lasten kanssa? Kuka voi auttaa? Jos sillä on se lapsi. Kuka voi auttaa? Se on myös kuullut, että millainen perhe sinulla on.
jos silloin mummo tai sinun sukulainen asuu lähellä sinun kanssa, sinä voit soittaa sinun isälle tai äidelle, että mä menen sairaalaan tai mä menen kouluun tai mä menen toihin, voitko huoltaa minun poika tai tyttölle. Jos sinulla ei ole lähellä sukulainen, sinä voit soittaa sinun joka paras kaveri. Jos hän voi auttaa sinulle, jos se on myös ei ole mahdollista, sinä pitää maksaa rahaa joka naiselle tai miehelle hän huoltaa sinun lapselle. Tiedätkö sä jonkun sellaisen paikan, mistä voi tilata lastenhoitoa? Se on riippuu, mikä tilanne sinä on. Joo. Toi on hyvä, että sä voit maksaa rahaa lastenhoitajalle. Tiedätkö, mikä on Mannerheimin lastensuojeluliitto? Ei. Oletko kuullut? Se on sellainen organisaatio. Eli jos mä voin ihan nopeasti näyttää täältä, mistä saa apua. Siellä on ensinnäkin nuoret ihmiset voivat mennä töihin sinne ja he saavat vähän rahaa. Voi olla ihan, he saavat sellaisen pienen koulutuksen siellä ja sitten sieltä voi tilata, sieltä voi löytää apua siihen normaaliin arkipäivään tai sitten voi tilata lastenhoitoapua. Se maksaa vähän, mutta se ei ole ihan hirveän kallista. Täällä on suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi informaatiota. Ja sitten täällä on chatti. Voi keskustella. Sinä voit oppita ja myös sinä voit tilata tai ilmoita netissä ristiusapua myös tuolla. Heillä on vapaaehtoisuustyöntekijä. Joo. He voivat tulla sinun kotiin, he voivat apua sinulle. Kyllä, kyllä. Joo. Vai. Meillä on myös opettaja, täällä on Juksi nainen. Hänellä ei ole työ, mutta hänellä on kaksi lapsi. Hän myös hoitaa. Joo. Ihanaa, että löytyy sellaisia ihmisiä. Mm. Joskus myös vanhat ihmiset. Heillä on paljon energiaa vielä, he voivat olla eläkkeellä, niin he ottavat mielellään. Täytyy vaan löytää se sopiva kontakti. Joo. Hei, hieno puheenvuoro. Kiitos, Mirahmat. Ja nyt tuli Tasmia sieltä mukaan. Tasmia, sulla on kaksi pientä lasta. Sä olet spesialisti tässä, niin... Kun sulla on kaksi pientä lasta ja paljon työtä ja usein olet ihan yksin lasten kanssa, jos esimerkiksi mies on töissä, niin mikä auttaa stressiin? Oletko keksinyt? Mikä ottaa sun stressin pois? Minulla on kaksi lasta. Yksi on kaksi tai neljä kuukautta ja sitten toinen on yksi vuotta tai neljä kuukautta vuotia. Minä olen tosi kiireinen kotona minun lasten kanssa. Yksi lapset haluaa syö ja toinen on haluaa juo. Se on tosi vaikea minulle. Minä laitan ruokaa yksi lapsille ja sitten minä laitan erilaisia hedelmiä. Toinen lapsille. Joo, koko ajan lapsilla on tarpeita. Minä olen tosi kiireinen koko ajan. Joo, Tasmia, miten sinä saat stressin pois? Mitä sä teet? Kun minun lapsen
menevät nukkumaan, sitten minulla ei ole stressiä ja minä olen vähän helpompi ja vähän relax. Joo, minä rentoudun. Rentoudun. Kyllä, eli sä rentoudut. Kun sä rentoudut, niin luetko sä kirjaa, katsotko televisiota? No ei, minä haluan vähän istumaan, vähän sitting on the bed. Joo, sä haluat olla vaan, just be. Joo. Haluan olla vaan, et halua tehdä mitään sellaista aktiivista. Minä soitan minun perheen kanssa Pakistanista ja niin. Minä erilaisia sukulaisia. Joo, soitat perheelle tai sukulaisille. Hyvä. Kiitos. Kiitos Tasmia. Ja Mahalle ja sitten vielä on Mari ainakin siellä, niin mulla on tässä nyt 3 pientä kysymystä, mihin lapsen voi ottaa mukaan. Ja sitten siitä, että onko hyvä idea, että on ihan perfektionisti lasten kanssa, niin sä voit Maha kertoa joko näistä, tai sitten jos haluat antaa hyviä vinkkejä, tips, hyviä vinkkejä yksinhuoltajalle. Haluatko ottaa esimerkiksi 8 vai haluatko antaa vinkkejä? Vinkkejä. Vinkkejä, eli tämä. Joo. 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 Mitä vinkkejä Joo. sä voisit antaa? Joo. Yksinhuoltaja tarkoittaa, että joku huolehtii lapsesta itsestään. Ja mun äiti, hän on yksinhuoltaja. Mm-hmm. Ja mä näin häntä, että hänellä tulee paljon stressiä, koska mun isä kuoli. Mutta hän pärjää todella parhaiten. Esimerkiksi kun me olemme koulussa, hän menee töihin ja sitten toisesta hän poistua kaikki elämä stressiä. Esimerkiksi siellä hän puhuu työkavereiden kanssa oma elämästä vai he puhuvat heidän elämästä. Sieltä hän poistuu kaikki stressiä, että joo, kaikilla on sama stressi. Sitten 2 vinkkejä mä näin, että hän itse menee jossakin esimerkiksi jogalle tai kuntosalille tai uimiselle. Mä näin, että kun hän tekee erilaisia liikuntaa lapsen kanssa tai yksin, sieltä hän sanoi aina, että hän tuntuu huolta. Ja sen jälkeen, kun hän tulee takaisin kotiin, hän tuntuu automaattisesti fresh, tiivistä. Ja sitten 3 vinkkejä on, että hänellä on tosi vakava elämä, mutta hän sanoi, että hän aina oli järjestelmällinen. Että hänellä on aina tiukka ja tautu tehdä kaikki tehtävä aikataulusta. Ja sitten hän aina keskustelee lapsen kanssa, että nyt hän tarvii
auttaa, hän tarvitsee apua meistä. Uuden kerran tapahtuu, että äiti sanoo minulle, että sinä et kuuntele äidille, kun hän sanoo jotakin. Mä oon vähän kiukitteleva lapsia. Sitten hän keskustelee minun kanssa ja hän sanoi, että jos et tee sitä, mitä mä sanoin sulle, sitten minä voi jäädä pois kotoa. Sen jälkeen mä omaran, että joo, nyt minä tarvii huolehti kaikki asioita itsessään ja minä tarvii kuuntele ja kunnioita äitiä. Mun täytyy huolehtia asioista ja kunnioittaa. Joo, äitiä. Kyllä. Joo. Joo, mä haluan sanoa, että äidille on tosi raskas toita, jos siellä on lapsia. Ja hän haluaa oma elämä. Mulla on vinkkejä, että jos hän on yksinhuoltaja, hän tarvii esimerkiksi 5-6 tuntia päivässä vietä oma aika. Mene toihin ja oleita oma ura. Sieltä sinä omarat, että joo, se on tosi hyvä hänellekin ja sieltä hän sai oma rahaa. Kyllä. Hän ei ole riippuvainen. Joo. Niin, hän ei ole riippuvainen. Hienot vinkit ja sulla on myös omakohtaista kokemusta siitä. Eli joo. Sä olet nähnyt sen, että hän puhui työkavereiden kanssa ja sitten hänellä oli omia asioita, oli esimerkiksi jooga tai kuntosali tai joku. Ja sitten aika juuri varmasti tämä, että täytyy olla aika tarkat säännöt siellä kotona, että lapset myös auttavat. Joo, kiitos Maha, se oli hieno puheenvuoro. Ja Mari, sä voisit jatkaa. Ja mä ajattelen, että tästä on ihan hyvä siirtyä. Tuossa Maha sanoi jo aika paljon juuri tällaisia asioita, niin sä saisit Mari sanoa nyt mielipiteen siitä, että mitä positiivista, mitä negatiivista yksinhuoltajuudessa voi olla. Täällä on vähän esimerkkejä, mutta ei tarvitse olla samoja. Aha. Minusta hyvä positiivi asioita ovat sitä, että sä voit kasvata lapsia itsenäisesti ja voit kasvata lapsia jotain sä tykkäät enemmän ja lapset tulevat itsenäisempiä, mutta kielteinen asiat ovat sitä, että lapset tarvitsevat enemmän huolehtimaan ja pitäisi viettää enemmän aikaa lasten kanssa. Ja psykologinen asia tulee tärkeämpi ja myös yksinhuoltaja pitäisi olla vastuullisempi. Ja minusta lapset ilman perheitä eivät kasva hyvin ja he eivät oppi elämästä paljon ja jos kaikki vanhemmat ovat yhdessä he voivat auttaa yhdessä, mutta
oksin huoltajasta tilannesta. Perheet käsittelevät vaikeampia ongelmia ja lapset ehkä voi lapset on mahdollisempi, että lapset tuntevat, että he ovat yksin ja he tarvitsevat enemmän huolta. Enemmän huolenpitoa tai huolehtimista, joo. Mä kirjoitin sulle tähän vähän vaikean lauseen, eli lapset tuntevat olevansa yksin. Lapset tuntevat, että he ovat yksin. Joo, aika monipuolinen vastaus, eli sä voit kasvattaa lapsia omalla tavalla ja sä voit päättää itse, lapset kasvavat itsenäisemmäksi. Mutta sitten täytyy olla kaikesta yksin vastuussa ja lapset eivät ehkä saa niin monipuolista kuvaa elämästä, jos on vain yksi vanhempi. Tosi hieno vastaus. Kiitos Mari. Kiitos sulle. Anna, oletko sä samaa mieltä vai eri mieltä? Haluatko lisätä jotakin? Ei. Mä oon vähän sama, joo. Joo. Mitä sä ajattelet? Olisiko sulla jotakin sellaisia vinkkejä, että millä tavalla voisi yksinhuoltaja pärjätä paremmin? Oi, no mä luulen, että mä unohdin nimi. Onko se, kuka oli... kenen oli vinkki, ja se on Marian tai Mahan? Maha, joo. Maha, ja se on niin hyvä, se on, mutta mä luulen, että hyvä se on organisoita. Se tarvitsee, että okei, okay, joo. Kyllä. Hyvä itse organisoita. Joo. Ja sama se on plus... mikä on hyvä oli yksinhuoltaja, koska siinä opiskelin lasten olevat, mikä on itsestä. Joo, kyllä, lapset oppivat olemaan itsenäisiä. Joo, ja hän opiskelin ja niin mikä on responsible? Vastuullinen. Vastuullinen, joo, vastuullinen. Sinä ei voi tekeä kaikki itselle. Sinulla tarvitsee apua, varmasti sama organisoita, mitä sinä sanoi, MLL. Sinulla tarvitsee, että mikä on? Sinä tarvitsee organisoita, mistä sinä voi antaa apua ja kenen sinä voi kysyä? Voi sanoa ehkä niin, että sulla täytyy olla hyvä verkosto, eli hyvät kontaktit. Joo. Hyvä niin. Verkosto. Se, ja jos onnistuu rakentamaan sellaisen hyvän verkoston, niin se on hieno. Hyvä verkosto, joo. Joo. Verkosto. Mä kirjoitan sen tuohon. Tämä verkosto on myös, jos on yrittäjä tai jos on työssä, etsii työtä, niin joka paikassa hyvä verkosto on tärkeä. Joo. Kyllä. Se on. No, minun on, että mikä on isompia vinkkejä, että organisoita. Se on time management, se on aika. Joo, ajanhallinta. Ajanhallinta. Time manage, ajanhallinta. Hyvä ajanhallinta on kaiken A ja O. Joo, hyvä. Kiitoksia. Ja vielä meillä on, jos on Tasmia tai Mirahmat, oletteko samaa mieltä tai eri mieltä? Haluatteko lisätä jotakin tai kysyä jotakin?
Se on riippuu tilanteessa, että millainen suhdissa mies tai naisella juhdissa. Jos he luottavat tai heidän suhdissa on parempi, vaivat hassu juhdissa, mutta jos heillä on joka masentunut ongelma tai joka vakava sairas, parempi että hassu juksin. Monella voi olla myös masennusta siksi, että on niin yksinäinen. Sitten kaipaa sitä perhettä ympärille, että se on aika, siinä on. Se on riippuu millainen psykologi heillä ongelma. Niin, voi olla joku psyykkinen ongelma, jos on sellainen. Mutta voi olla ihan vaan erilaisia ihmisiä ja sitten siellä on erilaisia tilanteita. Kulttuuriongelma jälkeen, kun he tutustuvat juhdessa. Eikä heillä on uskollinen ongelma juhdessa. Kyllä. Se on. Ihmiset ovat niin monenlaisia ja se, että joskus on vaikea luottaa ja uskoa toiseen ihmiseen. Jos on joku kysymys vielä, en nyt voi kysyä. Jos ei, niin sitten kiitän teitä. Oli tosi hienoja mielipiteitä, hienoja ajatuksia. Mukava jutella teidän kanssa. Oikein hyvää loppuviikkoa ja pääsiäistä teille kaikille. Moi moi. Kiitoksia teille. Kiitos. Hei hei. Kiitos kaikille. Moi moi. Kiitoksia.